Moikka! Mitäs tätä piti pitää? Näinkö? Okei, elikkä tänään me tehdään jotain, mitä kumpikaan ei ole tehnyt pitkään aikaa, vai mitä? Eli me mennään jäätelöautolle. Ja Onko sä koskaan käynyt jetskiautolla? Niin mä en edes ole ihan varma. Niin kuin Vilma siis on asunut semmosessa perämettässä koko lapsuuden, niin... Siis kyllä me varmaan ollaan sieltä niinku ostettu joku jätskipaketti, mutta en mä itse ole varmaan ikinä edes käynyt jätskiautolla. Joo. Mä muistan, että mä oon käynyt viimeksi joskus ehkä 6-vuotiaana, eli siitä on... Alkaa olla 20 vuotta aikaa. Mä alan ole aika vanha jo. Pushing 30. Mutta me käydään siellä jetskiautolla, ostetaan vähän jäätelöä ja sitten tehdään testivideo. Joo. Ja me yritetään ottaa semmosia jäätelöitä, mitä niinku ei ehkä normikaupasta just saa. Ja... Niin, mitkä on silleen jetskiauto niinku special vaan. Niin, et ei semmosia tämän perus vanilja, missä on suklaakuorute. Jep. Mut eiköhän lähetä ettei myöhästytä. Let's go! No niin, nyt on käyty jetskiautolla. Ja mä olin vähän pettynyt, kun mä muistin, että se jetskiauto on semmonen sininen, mut nyt se oli semmonen valkoinen, aika tylsä. Oli vähän ehkä jopa semmonen... Se oli vähän pienikin. Niin, semmonen, en mä tiedä, jotenkin ei ollut niin yhtään semmonen kuin mä muistin. Niin. Mutta nyt, mitä me sieltä ostettiin, niin appelsiiniveneitä. Minecraft-jäätelöitä. Joo, sitten oli jotain donitsipuikkoja. Sitten näitä mä odotan eniten. Dubai-suklaa jäätelöitä. Ja mä en oo ainakaan mitään näistä nähnyt niin kuin normikaupassa, paitsi tätä. Mä en oo nähnyt noitakaan. En oo maistanut. Mutta tänään on aika kiva päivä maistella näitä, koska mulla alkoi tänään kesäloma. Vihdoin oikeesti mä oon ottanut niin pitkään. Joo, mä oon ollut lomalla jo on. varmaan 3 viikkoa. Joo. Ja mikä olisi parempi tapa aloittaa loma, kun syödä vähän jätskiä. Niin. Ja me voitais aloittaa tästä Minecraft-jäätelöstä. Joo. Joo. Tehdään niin. Elikäs, tässä on niinku, no tavallaan, tässä on niinku vaniljaa, sitten tässä on suklaa, sitten on taas vaniljaa, missä on jotain Blue Crispies. Se ei varmaan näkynyt tonne, Ei mutta... niin. Joo, tässä on vaniljajäätelöä, suklaajäätelöä ja sitten on taas vaniljajäätelöä, missä on jotain Blue Crispies, eli jotain... Nyt pitää koko jäätelö syödä, että me saadaan maistettua kaikkea. Joo, tommonen. Mitä hitsiä? Tää onkin näin ohut. Mä ajattelin, että tää on semmonen kunnon kuutio. Niin mäkin. Mä luulen, että tää on niinku ihan semmonen... Että tässä on semmonen Minecraft-blokki, mutta tää on niinku näin ohut. Ja miksi tää on vanilja? Miksi ei se voi olla vaikka joku päärynä tai joku? Niin, tai joku kiivi tai joku tommonen No niin. kiva. Maistetaan, tää on vähän sulanutkin jo. No. Se on tosi hämäävä, kun tää on vihreätä. No niin. Tää on niinku perus vaniljajäätelö. Suklaajäätelö aika... Hyvä, mä tykkään. Mä olin sanomassa, että tää on aika pahaa jopa. Tää on semmonen tosi halppis suklaamakunen. Mä haluan tietää, että mitä ne on siniset Hei, onks ne semmosia, Palatko? mitkä potkii. Entä onko ne semmosia, mitkä poksuu suussa? Niin, semmoista pop rock candy, vai mitä ne on? Mä testaan. Ei oo. Maistuuko ne edes miltään? Ei. Okei, tää oli aika iso pettymys. Tosi tylsä. Joo, tähän olisi jotain voinut keksiä. Okei, tää on ehkä semmonen pikkulasten jäätelö, niin tässä on semmoset aika safeit maut niinku pikkulapselle. Mutta on tosi tylsä, tässä on vaan vaniljaa ja suklaata. Joo, en kyllä ostaisi tätä enää, tai en tuosta aina ikinä tätä. Arvosanat 1-10, mä annan 4. Niin hyvänä. Tää on ihan perus ok, mutta... Tässä on vaan vaniljaa ja suklaata. Ei edes mitään niinku, ei mitään sen lisäksi oikeastaan, niin mä annan ehkä 2. Joo. No eli 3 sitten. Niin, et ei mikään siis aika tylsää. Kyllä tää nyt tietty syö, mut... En suosittele edes testaamaan. Olisiko nää olis voinut olla vaikka jotain semmosia No niin. popping candy?
Mutta maistellaan sitten seuraava jäätelö. Okei, seuraavaksi maistetaan donitsi-puikkoa. Ja mitä tää niinku oli siis? tässä on mansikamakuista jäätelöä, vaaleanpunaista valkosuklaamakuista kuorutetta. Tää kuulostaa aika hyvältä. Mulla on tähän ehkä vähän isommat odotukset Joo, niin kuin mullakin. Minecraft-jäätelöä. Minkäköhän kokoisia nää on? Nää on aika pieniä kyllä. Okei. Okay. Ihan kiva, että nää on vähän tämmösiä pienempiä, koska me testataan nää kaikki nyt tässä samalla videolla. Joo, ja me syötiin just tätä ennen kotipizzaa. Oho, onpas oikeesti aika pieniä. Tää on kyllä aika mini. Tommonen. Tää on niinku tämmönen mini donitsi. Niin onkin. Tuoksuu mansikka ja valkosuklaa. Jep, tää on mansikkainen. Oho. Tää on hyvää. Vitsi, tää on hyvää. Sä täysin tykkää. Toi valkosuklaakuorute on ihan sairaan hyvä. Tää on kyllä hyvää. Toi mansikkajätski on hyvää. Tosi hyvä. Mä osaan kuvitella, että näitä voisi olla semmosen tytön kaverisynttäreillä. Siis jep. Toi mansikkajäätelö on tosi hyvä mansikkajäätelö. Ei, mut oikeesti on. Ja sit toi kuorutus on just semmonen hyvä. Tää on tosi hyvä kombo, mä tykkään paljon. Tää on hyvä. En mä niinku oikeastaan löydä mitään miinusta tästä. Mä voisin syödä näitä vaikka ton paketillisen melkein. Oho, kylmää. Jos sun pitäis tälle arvosana antaa. Mun kääntyy suu. Okei. Tulee joku brain freeze. Okei. No niin. Elikkä donitsi-puikolle arvosanat. Ei mitään valittamista, tää on tosi hyvä. Tää on aika pieni, mut mä nyt tiedä haittaako se. No kun mun mielestä on tavallaan ihan kiva, että on tämmönen pieni. Joo. Okei, mä annan tälle 8,5. Tää on aika perusmaku kuitenkin, mutta tää on hyvä. No hyvä paljon semmonen. parempi kuin Minecraft-jäätelöä. Joo, paljon. Mä annan varmaan 8. Tää on oikeesti aika hyvä, silleen perusjäätelöksi tavallaan. Joo, näitä voi kyllä syödä. Ja plussapisteitä tästä väristä. Joo, kannattaa ostaa näitä. Siirrytään seuraavaan jäätelöön. Let's move on to the next ice cream. Kuka se näin? Varmaan. No, kuvakulma saattaa vähän muuttua, mutta ei se Mä nyt en ole haittaa. tottunut syömään näin nopeeseen tahtiin tämmösiä herkkuja. Joo, me syödään ehkä tää seuraava nyt puoliksi, koska näitä on aika... Joo, Tai mä oon ainakin tosi täynnä jo. niin mäkin. Eli seuraavaksi on Dubai Style joku puikkojäätelö. Mutta mulla on tästä paketista jo vähän moitittavaa. Mua ärsyttää, että näyttää siltä, että tää sitä paketin takaosa, koska siinä on tommoista tekstiä. Mutta joo. Toi paketti ei oo kauhean. Mut sillä ei tavallaan nyt mitään väliä, mut mua vaan häiritsi se. Okei, eli ton näköinen näyttää semmoiselta aika perus joltain Magnum-puikolta tai vastaavalta. Mua nyt vaan vähän ärsyttää, että... Tai vähän nyt harmittaa, että mä oon niinku... Toi oli niin makea toi äskenen. Sitten mä niinku odotin tota eniten ja nyt mulla ei semmonen Tommonen... Kyllä se tuoksuu. Se on se vähän pähkinäiseltä. Mä tykkään pähkinästä. Haluatko sä ottaa ensin? Mä voin ottaa eka. Oi, se on vihreätä sisältä. Oikeastaan on niin makeeta. Ei. Mitä? Tää on huono. Miksi? Mä en muutenkaan tykkää, jos jäätelössä on jotain pähkinää. Tai semmoista. Mitä maistuu ihan niinku pähkinältä. Mä nyt exposaan sut. No. Mut sit sä tykkäät syödä Snickers-patukkajäätelöä ja sehän on pähkinää. Tai oi! Nyt se tippuu lattialle. Se on sukalla Dubai-suklaat. Se oli siinä alle 5 sekuntia varmaan. Eli mä ainakin syön vielä. Joo. Ei haittaa, koska oli ihan paska. No ei vaan. Anna mä otan vielä yhden. Vitsi, kun se nyt tippuu. No niin. Ei se haittaa. Mitä ihmettä?
Onko siellä vielä jotain? Mitä soosia? Se on varmaan tää labubu-soosia. Mm, Mulla alkaa oikeesti tulla nyt makeusöverit. mä en tykkää tosta. Mikset? En mä tiedä. Mitä ihmettä? Dubai-suklaa on overhyped. Mut sä tykkäsit siellä Kreikassakin siitä. Se oli just Niin. Dubai-suklaa Se oli semmoista. joku Dubai Kinder. Niin. Tää on nyt kyllä Mä en tiedä, tää nyt ei vaan lähde jotenkin. Niin. Mä en nyt syö tätä enempää. Mä pystyn Arvosanaksi annan. Okei, oli toi nyt parempi kuin ehkä Minecraft-jäätelö. Mut ei paljon. Annan semmosen 5/10. No, niin että on tää parempaa kuin se Minecraft-jäätelö, Joo. mutta ei ehkä ihan yhtä hyvää kuin se äskeinen. Tai sit se on vaan, koska nyt mä oon jo niin täynnä. Siis kyllä tää mun mielestä hyvää oli. Mä annan ehkä 7/10. Okei. Et mun mielestä tää oli ihan hyvää. Nyt ehkä pieni tauko ennen seuraavaa. Muutama auksennan. Mutta joo, kohta maistellaan Palaillaan! appelsiinivene. Mhm. Okei. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä, appelsiinivene. Ja Joo. mä odotan tätä ehkä eniten näistä. Joo, näistä sä oot puhunut aika paljon. Joo. Eli kovat on odotukset, joten toivottavasti appelsiinivene toimittelee. Jep. Tää on siis tosiaan appelsiinimakuista kermajäätelöä, appelsiinikastiketta ja laktoositonta kaakaokuortetta venevohvelissa. Mä toivon, että toi kastike, mitä tuolla sisällä on, niin mä toivon, että se on semmoista tosi hyvää. Joo, ja syödään tääkin puoliksi, koska muuten on... Nää on aika makeita nää jäätelöt. Joo. Sä voit Muuten tulee paikata. jätskiöverit. Tommonen. Pikkunen söpövene. Okei, on tää sillä aika kookas. Niin on. Kun miettii, että ollaan syöty just 3 Tää on jäätelöä. aika averakin kyllä. Joo. Saanko mä maistaa aika? Joo, taat. Miten sä noin ison palan sait? Puolet meni siitä. En mä tommoista saa. Mä vihloa. Okei. Mun mielestä hyvää. Oikein. Hyvää. Kyllä. Appelsiinin jäätelö olisi itsessään voinut olla vähän niinku... Tai siinä olisi voinut olla vähän enemmän makua. Musta tuntuu, että toi kastike toi siihen vaan sitä makua. Se jäätelö Niin. oli vaan niinku jäätelö. Se ei oikein maistunut itsessään. Tavallaan haittaako se, koska toi kastike kuitenkin toi siihen niin paljon sitä makua. No joo, totta. Ja sitä on tossa kuitenkin ihan hyvin. Niin. Tai noin nyt tiedä. No on sitä aika hyvin. Se oli kuitenkin aika makeeta se Joo. kastike. Vohveli oli kivan pehmeä. Joo, mä tykkään siitä, kun jäätelöissä se vohveli on semmoista Joo, pehmeätä. mä en tykkää sit kovasta En ollenkaan. mäkään. Mielestäni on paljon parempaa kuin semmoista pehmeätä. Tää on vähän semmoista sitkeetä just. Se on kiva. Jep. Ainut miinus tässä oli toi suklaa. Se oli jotenkin vähän semmonen halvammakuinen tai semmonen huono. Mä en edes maista. Mä en tiedä, onko tää niinku olevinaan tummaa suklaata vai mitä Niin. tää on. Mut toi suklaakuorte ei ollut niin hyvä. Siis mä en edes maistanut koko kuorrutetta. Mutta muuten aika solid, hyvä jäätelö. Joo, vohveli on hyvää. Mä antaisin arvosanaksi varmaankin. Mä annan 7,5. Jos Vilma antaa... Siis mun mielestä on itse asiassa aika hyvää. Ehkä jopa parempaa kuin se Donitsi-juttu. Oikeesti. Ja mä tykkään tosta appelsiinin mausta. Ja toi vohveli on jotenkin tosi Okei, hyvä. tää ei oo ehkä semmonen niin överimakee. Niin. Joo, mä annan tolle... Annanko mä 8 sille Donitsille? Joo, annoit 8. Okei, mä annan tälle... Mä annan sit tälle 8,5. Mä tykkäsin tosta. Joo. Ei silleen ihan hyvä jäätelö toi on. On. Kannattaa testata ihmeessä. Joo. Mutta tämmönen oli meidän jätskien maisteluvideo. Joo, eli Minecraft-jäätelöä ei tarvi ostaa, mutta Donitsia tätä ainakin voi. Joo, kannattaa. Te voitte ehdottaa, mitä me voitais seuraavaksi testailla. Joo, nämä maisteluvideot on kyllä kivoja. On. Saa, niinku, Yllätys. saa syyn ostaa kaikkea tämmöstä herkkua. Jep. Ja ei kai siinä. Hyvää kesälomaa mulle.
Ja mulle. Niin. Ja teille. Jep. Elikkä pistäkää peukut pystyyn, jos tykkäsitte. Ensi video. Heippa! Hei hei!